220 ja taitaa olla rintaa jo. Alankulle kuulemma. Rintaa sit 240. Ilmassa on selvää urheilujuhlan tuntu. Kalle otti tosissaan mun haasteen vasta. Onks veto parantunut yhtään? On. Vedin tiistain 282. Vedit? Se on kohta miesten lukema 300. Niin, siihen tähdätään. Niin. Eikö se tullut hyvältä päältä? Se on kuutonen. Kylpyltäkissä on. Se menee useammin. Katsotaan. Kato nyt yksi hyvältä syödä. Se isosta houliikin. Mutta ei näissä. No niin. Vappana. Könönen lankkumiehenä. 220 rautaa tangossa. Tätä vaan.